No niin, eli morvaa kaikille, sun Höge täällä. Tosiaan tänään videon aiheena olisi taas kerran uusi Fortnite-haastevideo. Ja mulla on kaikille teille tähän väliin pikkuinen 10 sekunnin haaste. Ootteko te valmiita? Laita tällä videolla tykkää seuraavan 10 sekunnin aikana ja tilaa mun kanavan ilmoituksella, niin sä tulet voittamaan sun seuraavan Fortnite-matsin. Ja tällä kertaa mä tulen tekemään Fortnitea ohjaimella haastevideon. Ja tosiaan mä en yleensä ikinä pelaa mitään pelejä ohjaimella, paitsi ehkä GTA V:tä, joten tää tulee olemaan tosi vaikea haaste. Mun mielestä ohjaimella pelaaminen on todella vaikea melkein jokaisessa pelissä, varsinkin Fortniteissa. Ja mä en ole yhtään tottunut rakentaa ohjaimella, joten saa nähdä mitä tässä oikein tulee. Ja käydään nopein tähän videon alkuun tsekkaa tää shoppi. Tänne on taas tullut kaikkea uutta. Okei, nämä uudet banneriskin nyt on ikään tullut. Tosiaan niitä, jotka ei tiedä, niin nämä on tosiaan sellaisia uusia skinejä, joihin voi laittaa ihan minkä vaan banneri itse haluaa, minkä vaan omistaa. Ja nämä on kyllä tosi siistejä skinejä. Mä voisin itse asiassa ostaa yhden näistä. Mikäköhän näistä olisi hienoin? Okei. Mä voisin ostaa itse asiassa tän. Tää on mun mielestä tosi hieno. Mä voisin ostaa tän tästä. Let's go. Ja hei tosiaan, jos te ette vielä ole pistänyt, niin menkää ihmeessä pistää toi superkirjokoodi hoikea tonne item shoppiin. Varsinkin jos te ostatte vaikka tämmösiä skineja täältä shopista vaikka tänään tai huomenna, niin se tukee mua todella paljon täysin ilmatteeksi. Eli tosiaan, mette vaan tänne item shoppiin, katsotte tonne oikeaan alkulmaan, siellä lukee superkirjokoodi, painatte sitä nappulaa, mitä siinä pitää painaa, ja kirjoitatte tänne koodin HOGE, H-O-G-E, pienellä tai isolla. Sen jälkeen klikkaatte vaan accepti, ja sen koodin pitäisi olla selkeän käytössä just teille. Mut tosiaan, käydään pistää tää meidän banneri-tyyppi tänne. Mä mietin jos, että mistä toi banneri vaihdetaan, mutta se vissiin onkin vaan tästä suoraan tälleen. Okei, katsotaan mitä bannereita. On. Mä en tiedä mitä kaikki bannereja, mulla on tosi paljon erilaisia. Näissä bannereissa nyt ei mitenkään hirveästi hyödy mitään, mutta ehkä tätä skinia varten näitä oikeasti voisi käyttääkin niinku silleen. Tässä pelissä on kaikki niinku tosi harvinaisiakin bannereja olemassa, joten varmasti ne on semmosia, mitä niinku porukka tulee flexaahan kunnolla näiden skinien kanssa. Ja kello on tosiaan tällä hetkellä 12.32 torstaina 18. heinäkuuta. Ja kun tää video tulee julki, niin mä oon tosiaan mennä silloin parturiin. Eli huomiseen videoon mun saattaa olla ehkä vähän erilainen hiustyyli. Mä en oo hirveästi muuta tätä hiustyyliä, mutta mä oon niinku ottaa sivuista pois ja silleen niinku vähän sit rimmaa tätä hiustyyliä. Joo, tää ohjaimella pelaaminen on kyllä tosi outoa. Jos teillä on jotain ideoita, ehdotuksia tai niinku vinkkejä, miten ohjaimet pystyy oppii sille pelaamaan kunnolla, mitkä on hyvät sen sitä silleen, niin laittakaa ihmeessä kommentteihin niitä. Ja totta kai niinku aina yleensäkin, jos on minkälaisia haasteideoita, videoideoita tai ihan mitä vaan muuta, niin laittakaa nyt niitä tonne kommentteihin, koska mä tuun lukemaan teidän kommentteja todella aktiivisesti. Mä tuun ottamaan huomioon teidän parhaita haasteehdotuksia, haasteideoita ja niin edespäin tuleviin videoita varten. Ja jos te näette jonkun todella hyvän haasteen tai ehdotuksen tai idean tai mitä vaan muuta, niin laittakaa tykkää sille kommentille, jotta mä voin nähdä sen paremmin. Joo, tää robotti on nyt valmistunut. Tää on kyllä tosi outo, siis. Tässä on niinku Rexi, Cuddle Team Leaderi, Durburgeri ja kaikki ihmeskinei niinku sekasin. Vitsi toi on kyllä, toi on outo. Ei vitsi se sai aseen. Uh-oh. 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 Oi, ei, sillä on stinkejä. Ei toi oo, ei noi voi tehdä. Toi on laitonta tollanen. Hän näyttää varmaan niin tyhmältä, kun mä pelaan ohjaimella, koska mä en ole oikeasti yhtään tottunut tähän. Mä en edes muista, missä mun rakentaa. Mulla on varmaan Builder Pro käytössä, mutta mä en muista ollenkaan näitä näppäimiä. Mun senssi on kyllä ihan liian iso. Mun senssi pitäisi varmaan vähän muuttaa. Mun on kyllä tähän väliin pakko antaa respektiä niille tyypeille, jotka pelaa todella isolla senssillä ohjaimella, koska mä en pysty siihen. Mun on niinku tosi vaikea. Mulla on niinku hyvä näyttö ja hyvä kone ja silleen, mutta mun on tosi vaikea niinku träkkää vihollisia tälleen. Se on niinku, mä en tiedä miksi on tosi vaikeeta. Mennään vaikka tohon pikkuseen turvataloon tossa ja käydään pistää senssiä vähän pienemmälle. Mulla on kumminkin 94 sieltä 100 HP. Tää on tosi hyvä alku, kun sieltä yksi tappakin kanssa. Ei ole kumminkaan kuoltu vielä. Ja tää on tosiaan mun eka peli tänään, joten saa nähdä mitä tässä oikein tulee. Mutta ei kumminkaan kuoltu ekalle tyypille, niin se on ihan hyvä. Mä pistän vähän nyt tätä senssiä pienemmälle tästä. Mä en muista edes missä sitä pistetään. On tääkin vähän nopea, mutta joo, antaa olla. Kyllä tää on varmaan ihan ok. Tälläkin voi olla ehkä vähän vaikea pelaa hiirellä ja näppäimistöllä, koska tää on niinku, kun tottuu tähän, niin sit on taas vaikea tottua heti siihen tota hiireen ja näppäimistöön taas. Se on vähän huonompi juttu. Tää kyllä näyttää niin hirveältä rakentaminen, kun mä en yhtään muista niinku mistä rakennetaan ja silleen. Ja hei, laittakaa tänne kommentteihin, jos te pelaatte Fortnitea ohjaimella tai niinku konsolilla ylipäätänsä. Laittakaa kans millä ohjaimella tai millä konsolilla te pelaatte. Mitäköhän toi äijä yritti? Rakenna itees. Mä oon niinku ohjainpelaaja, mä vaan spreijaan sua ja sä et niinku tee mitään. Okei, mennään tästä uuteen matsiin, tsekataan mitä tästä tulee. Tää vaikea juttu tässä oikeasti tässä ohjaimpelaamisessa on tuo rakentaminen, kun mä en oo yhtään tottunut siihen. Se on niinku, se on oikeesti kun vertais yötä ja päivää, kun vertaa niinku ohjaa rakentamista ja niinku näppäimistön rakentamista. Ne on niinku kaksi niin täysin eri asiaa, että niitä ei pysty vaan mitenkään vertaa toisiinsa. Sitten kun tottuu siihen toiseen, niin sit se toinen on taas todella vaikea. Mun mielestä näppäimistöpelaamisen oppiminen on todella paljon helpompaa kuin ohjaimpelaamisen oppiminen. Tää on vaan mun henkilökohtainen mielipide. Koitan ländää johonkin paikkaan, missä olisi niinku edes yksi asen silleen, niin okei, harmaa taktikali. Yes.
Tänne ländäs kyllä tyyppi, mutta menee varmaan mihin ne ländäs. Okei, siinä on yksi. Mistäköhän toi äijä sai sieliin noin nopeasti? Ouch. Ei taaskaan kuollut kumminkaan ekalle tyypille, meni tosi läheltä. Huhhuh. Saatiin Chugi kans. Nyt tän jälkeen kyllä lähdetään puskea semmoista vauhtia, ettei mitään rajaa. Siellä nyt tosi kunnon fightit menossa tällä hetkellä. Nyt lähdetään vaan niinku messiin vaan sinne. Missäköhän ne fightais? Ne fightais jossain tässä lähellä. Sen mä tiiän. Siitä sniperi, let's go. Mulla ei yhtään mitään hajoa, minkälaista nipaaminen on täällä niinku ohjaimella. Ei ehkä ihan niin helppoa kuin näppäimistöllä hiirun. Okei, sieltä tuli toinen tappo. Ei taaskaan kuollut ekalle tyypille tai tokallekaan tyypille. Kyllä tää menee paremmin kuin hyvin tällä hetkellä. Täällä on taas tyyppi. Okei, mä jätän sen suosialla vaan rauhaa ja käyn vetää tän minin ja ton ison tosta. Kunhan ne ekalle tyypille ei kuolla, niin mun mielestä se on jo niinku hyvä startti oikeesti. Täällä näkee lisää tyyppejä, mä en tiedä monta. Täällä on ainakin yksi, ehkä kaksi. Ja se jäi sinne. Forchette power. Täällä näkee tää uusi tactical shotgunkin näköjään. Mä en tiedä yhtään, että onko tää hyvä ase vai ei. Mä en nyt täällä ollenkaan ehtinyt pelaa vielä. Okei, on tää ihan ok. Ainakin jos tosta päättelee. Otti nykään ballerin tosta. Shieldia tarttis kyllä nyt jostain, mut muuten on sillä ihan ok setuppi. 4 tappoa. Tää on kumminkin niinku oikeesti ihan yllättävän hyvä, vaikka itse sanoinkin niinku. Et ehkä tää kaikille on mikään hirveän hyvä suoritus, mut kumminkin kun mä en ikinä pelaa ohjaamalla Fortniteen niinku, niin on se mulle sillä ihan ok suoritus. Ja tois tää voi mennä paljon huonomminkin tää matsi. Tässä on taas tosi vähän tyyppejä jäljellä. 28 tyyppiä jäljellä mun lisäksi. Tästä tulee oikeesti ihan hyvä matsi. Tää saattaa tulla, jos nyt ei kuolla heti. Mä lähden suoraan vaan eteenpäin, mä en jaksa jäädä tuon tilttiin, mä en tiedä onko siellä tyyppejä. Siellä saattaa olla tyyppejä, mutta antaa nyt olla siellä. Tiettekö mitä? Mä lähden vaan nyt fightaa tota ja mä edes kiinnostaa. Mä lähden vaan testaa mun tuuria, katsotaan mitä tapahtuu. Ehkä me voitetaan, ehkä me ei voiteta. Katsotaan, saa nähdä. Miten toi missas? Let's go. Nää toiset ohjaajapelaajat näköjään ei hirveästi oikein osaa pelata. Tai mä en tiedä, onko nää ohjaajapelaajat, mut kumminkin. 5 tappoa. 27 jää jäljellä tai 26 jää jäljellä. Let's go. Mä en tiedä, miksi mulla on 2 haulikkoa invis nytte. Mutta antaa olla. Tää ei niinku tekee. Wow, tuotte hyvin pelaa. Oh wow, se snipatti jostain. 96 metriä, wow. Tän tuli niinku hirveä fight ja yhtäkkiä kaikki niistä vaan kuoli. Mitä? Mitä? Tää äijä lagaa. Mä en ikinä nähnyt kenenkään lagaavan tuolle. Mä luulin, että oli häkkirä toi tyyppi. Siihen ei osunut yksikään mun luoti. Mitä toi oli? Siis toi oli jotain niin hämärää, ettei mitään rajaa. Mitä mun yksikään luoti ei osunut siihen tyyppiin aluksi? Mä tiedän, että tuolla on tyyppi. Mä tiedän, että täällä on tyyppi. Mut mä en tiedä, mitä mä... Kumpaan mun pitäis mennä haastamaan eka. Ei nää muutkaan ohjaanpelaat näkee hirveästi osaa rakentaa. Joo, mäkään osaa rakentaa ollenkaan, niin mä vaan turvaudun mieluummin tohon ampumiseen. Tuttua turvallinen vaihtoehto. Wow, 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 ei tää on arena, ei sun tarvi rakentaa mitään pilvenpiirtäjää ja chillaa. Ei se on noin vakavaa. Wow, äijä chillaa, ei se on noin vakavaa. No mut hei kumminkin, ei ollut mikään oikeesti paha matsi toikaan. Kumminkin saatiin oikeesti ihan yllättävän monta tappoa. Ei nyt kumminkaan päästy mihinkään top 3 tai top 10 tai mihinkään semmoisen. Meni kumminkin yllättävän hyvin toikin matsi. Ja jos te ette vielä seurannut mun Instagramissa, niin menkää ihmeessä seuraa, mun nimi on tosiaan Devisti Hogstrom. Koitetaan saada 10,000 seuraajaa täyteen mulle. Jos te menette nyt seuraamaan mun Instagramissa, sit laitatte mulle direct viestissä #högegang, niin mä tulen seuraamaan paria teistä takaisin Instagramin kautta. Me nähdään huomenna uuden videon parissa ja siihen asti se on Högen puolesta. Morjes.